Moi, me kuvataan Älä naura haaste illalla. Joo. Eli älkää ihmetellä, kun me naurataan. Aluksi me katsotaan 12. marraskuuta. Moi, täällä Milla. Mä teen vierauta. Ja sitten tässä mun Barbie-uus. Oikeesti. Mitä sä ajattelet? Robotti! Apua! Robotti! Tääkä mennä. Liska! Liska! Aluksi aina hiljaa. Mihinkähän se menee? Ja sitten tulee Manska. Mikäs tuolla on, sisko? Ei mikään, mutta Liska tarttuu muuhun. Eli kuka? Tuo tuolla kääntää sä tuonne. Tuo tuolla. Nyt tulee kolmannes sisko. Mitä te kiijutte? Kuuluu jo mun takaa. Täällä on toi kupla. Kupla. Moi. Mä olen kupla ja jalat on tollaset. Ja sitten... Ja tän jalat on tällaiset. Tän jalat kans tällaiset. Joten moi! Tänään me tehdään yksi hyvä juttu. Varmaan kiinni sen naamas. Se tyhmä. Oho, taas. Kattokaa mitä ne Onni ja mummo on tehnyt sormivirkkauksesta. Ne on tehnyt pitkään tuolla alhaalla, mutta tää on nyt vähän se iso. Tai ei se Katsotaan kun Onni, tuolla pallo. Pieni mä olin. Ja sitten kun Onni vetää. Maalin. Mitä? Mitä? Mikä? Mikä kääpiä? Niin. Oikeesti toi on pieni. Syöstön vetää tänne. Pänne. No tässä on Milla ja sitten tässä on ja... Näytä se. Hieno! Näytä se! Saa näyttää Millaa. Oota, katsotaanpas. Tänne. 54 sekuntia. Ja kun mä teen kaikenlaista. Ja mä oon hassu. Koulussa on kaikki hassua. Niin, että Milla on ykkösellä tämä. Niin, Mare santti, sillä on 2 punaista, mä otin 2 vihreistä, tosi hassua. Ai mitä? Että Mare santti 2 punaista, mä otin 2 vihreää, tosi hassua. Maria. Hirveä. Ja kun kaikki on hassua. Moikka moi. Ja mullekin moikka moi pian. Mutta nyt on sittenkin moikka moi. Bye bye. Bye bye. Bye. Sitten tältä kanavalta Vipa-video, oottakaa hetki. Noniin. Tuo kanali ihmeellisyyksien maa. Herran jestas, minkälainen lapsi Ella saa hyvin nuo jutut. Oottakaa hetki, millä vaan vielä lyömään speech läpille. Mä nyt, joo. Au. Ja nyt jatkuu. Come back here. Now, balloon. Ouch! Ouch! Ouch, Charlie! Ow! Charlie! That really hurts!
Toinen leuka. Ai. Ei, nyt se käsi pois. Au. Helsinki saat. Vedä. Oh, se meni nyt korkeampaa kuin minä. No mutta kaksi pitch-läppiä. Ai mitä? Sanoin viittaa. Ai kalvaa! Mä nautan niin kovaa, koska mä oon niin väsyks. Niin. Mitä niin naurettavaa? Se kuulostaa hirveästi naurinta. Ei naurinta. Ei. Tää on helppoa. Tää on no tää on niin turha. Kuinka punainen poski? Ei melkein yhtään. Tätä ei laskettu. Mä nauroin sun naamalle. Käset pois. No niin, säkin leit noin. Mä en tunne ees mun poskia. Olen pääpatsari. Kato. Me saatais lyödä toisiaan 50 kertaa. Ei, näitä ei laskettu. Joo. Guys, gonna make me laugh now, ready? Tää on niin tylsää. Ei. Aluksi ihan ihan. Eikin. Run. No, koira. Ei. Bing, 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 bong. China. China. Bing, bong. Obamacare. Bing, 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 bong, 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 bong. Get those lights off. Bing, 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 bing. China. Bong, bong. Bing, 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 bong. Turn off the lights. Really rich. Bing, bing, bong.
$1 million. Bing, bing, bong. It's Rubio. Bing, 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 bong, bong, bong. Turn left. I'm gay. Ollaan vaan nyt, ettei tehdä spitsappia. Katsotaan vaan. I believe I can fly. I believe I can touch the sky. I think about it every night and day. Spread my wings and fly. Katsotte tänne. Bubble butt, bubble, bubble, bubble butt, bubble butt, bubble, bubble, bubble butt, bubble butt, bubble, bubble, bubble butt. Turn around, stick it out, show the world you got a bubble Tää butt, loppu. bubble, bubble, bubble butt. Tää video. Hei! Ottakaa katsot hetki, nyt mä tiedän mistä me naurat. Mä tää eka ei oo. Mutta no niin. Tää eka ei oo, mut joillekin se on. 10 liikkeeni osa 2. Ei! Eikä tätä. Tämä on me. No niin, ilmeisesti on. Tää kelataan pois. Noniin. Tuleeko tässä? Nyt tulee hyvä. Avaa! Ovi auki! Lol. Ovi auki tai tapahtuu hirveitä! Täällä aina marataan, aina marataan. Ei. Eikä. Eikä. Okei, lammu lähti. Kukaan ei halua enää katsoa syttymään. Tykkää jos tykkäsi. Okei. Tukka pitää olla hyvin. Snap! Menkää seuraa. Tää tulee tässä 3. Ai. No, menkää seuraa. Snapit. Onnistu. No se laitetaan tonne kuvaukseen sitten. Kirjoitetaan. Oh, hell no! Mitä jos mä nyt näytän mitä tapahtuu? Ei tämä. Oh, hell no! I play Pokemon Go every day. I play Pokemon Go. Olen omena. Olen oppiva sika. Omena. Kunjen. Veli? Tuleeko se 4? Think you should. Ei.
Ja mä laitoin, kun ne Iina ja ne puhu niin, ei kun Sini ja ne puhu niin hiljaa. Älä aukku mun äiti. Mun äiti ei oo sun kaveri. Sä kuuntele. Aukku mulle, älä aukku mun äiti. Sä kuuntele. Mene sun oma Mä isä laitan valla. sitä video. Shalamunto. Kun sä tiedät mitä se tarkoittaa shalamunto. Sun pitää tiedä. Kysy mitä se tarkoittaa. Älä aukku mun äiti. Sä et rupea ukkailemaan. Mä näen, sä oot ruvennut ukkailemaan. Se ei kannata. Ei se oikeesti. Mua ei kannata ruveta ukkailemaan. Sä et rupea ukkailemaan. Jos sä rupeat ukkailemaan, niin mä pitää... Tää olisi oikeesti hyvä herätys. Kyllä tohon heräis. Tää ois hyvä herätyskello. Kiroilua tulossa. No niin, nyt laitetaan 5. Jep. Tässä vissiin tulee. Niinpä. Tässä on gorillaan kuva. Jos tässä ei tuu, niin mitä? Hittoa. Ai sitä. Sieltä. Koska se on siellä? Täällä. Mä haluan mun naama ottaa vielä. Mikä on? Miehen sukunimi. Mä tiedän mikä toi. Toi on Ei se, sillä ole mitään Risto. väliä mikä se sukunimi on, kun eihän sillä ole sukunimeä ollut tänäkään päivänä. Look at this dude. Wait till you see the. No, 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 no. Tähän kohtaa aina. Look at the top of his head. Ja näin on tähän sitten. Toi jo. Star Wars. Bruh, look at this dude. Look at his hair. Looks like a gorilla brush. Oh my goodness. Ei tätä. Trump lähtee lentoon. Ei nyt se tulee. Syön leipää. Hyvä on. En nyt tehdä mitään muuta kuin syön leipää. Leipää. Joka päivä, eikä se pahalta, kun siihen laittaa 5 kiloa voita. Nytkin sen pitäisi syödä, jos se olisi joka päivä leipää. Leipä on niin hyvä, sitä voisin syödä loppuun elämäni. 2 kiloa tullut lisää, kun olen maistellut niitä. Kommentoi nauroitko? Kiitos. Eiköhän tää tässä. Jep. Moro! Se näin. Moro! Se olisi sitten moro. Moro. Tilatkaa. Ja kommentoikaa melkein suoraan myös Snappiin.